Tiesitkö, että hoitamatonkin metsä on täynnä energiaa? Laitetaan yhdessä metsäsi kasvukuntoon ja muutetaan ryteiköt rahaksi. Meillä on käytössä laaja valikoima erilaista korjuukalustoa. Voimme valita sinun metsääsi parhaiten sopivan korjuumenetelmän. Lopputuloksena on siisti työnjälki. Energiapuu korjataan koko puuna tai karsittuna rankana. Menetelmän valinnassa otetaan huomioon puuston laatu ja koko. Energiapuuksi erinomaisia ovat esimerkiksi suuret ja monihaaraiset puut, joita ei voi käyttää sahapuuna tai sellunkeitossa. Korjuun oikean ajankohdan valinta ja leveäpyöräiset koneemme varmistavat sen, ettei ajourien painaumia eikä vaurioita jäävälle puustolle synny. Ympäristön kuormitus on mahdollisimman pieni. Yhtiöllämme on PEFC-ympäristösertifikaatti. Energiapuu mitataan korjuuketjun eri vaiheissa. Hakkuukoneella, kuormaimeen asennetulla vaalla punnitsemalla ja valmiina energiahakkeena autokuormassa. Kaikki menetelmät ovat luotettavia. Niillä on puutavaran mittauslain hyväksyntä. Saat oikean mittaustuloksen ja tilityksen. Parasta energiapuuta saadaan, kun se on kuivunut kevään ja alkukesän ajan pinossa metsätien varressa. Akkurimme hakettavat energiapuut tehokkaasti. Kuljetamme hakkeen suoraan lämpölaitokselle. Tarjoamme tehokkaan ja luotettavan energiapuun korjuuketjun kannolta kattilaan saakka. Metsäsi kasvaa uusiutuvaa ympäristöystävällistä energiaa. Laitetaan yhdessä metsäsi kasvukuntoon. Ota yhteyttä.